What's up guys, it's your boy Anomaly from Sweden. Me muutettiin. Ja arvakkaa mitä mä ostin tänne. Se on vitun siisti siin. Wasabilöys, miten tähän laitetaan 3.27, mutta ainoa paskapuoli, että tossa luki, että tätä ei saa käyttää antimikro jotain. Ja tää on mikro ja me ei haluta mitään antimikro. Toi pitäis kannata, mut koe ajetaanko me tää? Miten vitusta tätä ajetaan? Katsotaan pirkka voimakuinen mikropopcornin tutoriaali. Toi on kiinnoks. Voitko pakkauksesta muovikäärä? Laita pussi auki ja tarkista, että se on ehjä. Aseta pussi keskelle mikroaaltoonia niin, että siinä oleva merkintä up on ylöspäin. Varmista, että pussi mahtuu pyörimään vapaasti valmistuksen ajan. Dysleksia iskee. Tosi vielä up. Se on se Disneylle. Katsotaan valot. Kato. Mitä? Vittu siisti. Ai, tämän takia mä maksoin tästä. Mun kodissa ei oo valmi. Ei mullekaan katso tota vitun lampun paikkaa. Mulla on vaan yhdessä huoneessa valo. Ja sit saunassa. Täydellä teholla. 800 wattia. Entä jos se ei ole täysteho? Mitä mun sit pitää tehdä, kun taas lukee pahda täydellä teholla 800 wattia? Vittu. 2-3 minuuttia. Mitä? Miten tää käynnistetään? Seuraa tarkasti paahtoaikaa, jotta jyvät eivät pääse palamaan. Valmistusaika vaihtelee eri mikroaaltouuneissa. Pysyttele mikroaaltouunin lähettyvillä, kun popcornit paukattelevat. Kuuntele tarkasti ja kytke uuni pois päältä, kun pussi on täynnä. Paukahtukset harvenevat ja niiden aikaväli on 2-3 sekuntia. Avaa luukku ja ota pussi varovasti. Varoitus! Pussi on kuuma! Saat häädön jo täältä. Nyt. Anna pussin jäähtyä hetki. Jos lämmitysaika on liian pitkä ja popcorni ja pussit saattavat hiiltyä ja savuta, älä silloin avaa uunia, jotta mahdollinen tuli tukahtuu. Katkaisa virta! Me laitetaan ne tänne. Täällä on kaikki, täällä on kaikki tärkeä. Meillä on linssihiutale, vanelmakookos. Meillä on donitseja. Meillä on mashed potatoes and meatball snack box. Meillä on myös vedenkeitintä, mä en voi tehdä. Paska. Hei. Absoluuttisesti ei missään nimessä. Häpärä. Häpärä vittu. Ei oo. Vittu kun mä en omista mitään. Mistä olen? Miksi se sammui tästä? Ihmä mikro. Miksi vitos mulla on uusi? Makutesti. Varo kuumaa höyryä. Pussi saattaa olla kuuma! Ihan vitun 5/5. Ai vittu, se oli kuuma. Mistä tietää, että Alina ei käynyt vielä mun uudesta kämpästä? No. Mistä tiedät? Koska täällä on vielä tissä. Olavi, tule. Olavi. Tule. Istu. Ei saa halua. Okei, hyvä poika. Täällä on kans kaikki tärkeä. Täällä on pizzaa. Meillä on makkaraa. Meillä on lihapiirakoita, jotka mä voin nyt lämmittää, kun mä kävin jostain mikro. Meillä on grillisalaattia raihimusta. Niilo 22 latasi lauantain. Lauantain. Lauantai huomenna. Tampere 2 on mun lempivideon ilolta. Meillä on suihku ja sauna. Ei siis sen enempää. Täällä on Niilo 22 salainen huone. Täällä meillä on vessa. Täällä, miksi täällä on valot päällä? En tiedä. Täällä meillä on Olavi. Tässä on valot.
Täällä on mun gamer setup. Tuossa on flashlight. Niin. Sen me laitetaan reikään. Täällä on linja. Olisikohan tuolla jääkaapissa jotain salat? No ei hyvin, tuossa on mitään salat. Mut tiedätkö mitä mulla olisi täällä jääkaapissa? Tää on tyhjä. Tää on pikemminkin jääkaappi pakastimessa. Mitä meillä on? On pizzaa ja jäätelöä. Ruh. Mitä täällä? Ristikoperunoita. No mut mitä muuta mä tarviin kuin snackpotteja ja pizzaa. Vittu me tapeltiin, vittu ikuisuus, mut nyt me saatiin Karvinen kaks toimimaan! Ai! Ei! Tietää, että pitää lopettaa Pringlesien syöminen. No. Kun käsi ei enää mahdu sinne vitun purkkiin. Sitten kun meillä on tää kaukosää, niin täällä on tämmönen instant Netflix button, niin sitten kun pitää pikaisesti harrastaa seksiä, niin... Te ette tiedäkään, näille lakanoille on tapettu miljoonia lapsia. Sitten meillä on täällä mun gamer setup, täällä on Karvinen 2, meillä on LPS-hahmo, meillä on Nintendo Switch, ei siinä ole muuta. Ei. Sitten meillä on tietty jääkaappi, musta on vielä edes. Tää on vielä edes. Ja muuta. Se on mun edes. Äästä vittu, onko se on mun. No. Rap mai. Täällä meillä on Olavi. Olavi on täällä näin mukaan chillon. Täällä on meidän gamer. Kato mitä tässä lukee. Easy. Ja sit täällä on. Homo. Sit meillä on täällä tosta vettä. Oikeastaan kromi. Ja. Täällä on pari laatikkoa. Nää pitäis nää punaiset palauttaa tonne sille muuttoyhtiölle pian. Eli nää pitäis kaikki niinku tyhjentää. Vittu. Mut joo. Sit täällä on, mä näyttäisin, täällä on Honda Goldwing semmonen painting, koska edellisellä omistajalla oli moottoripyöriä. Vittu tää on seksikäs tää teemalla. Kiitti. Tähän tulee se anamastu. Sitten näette kuin naapurilla on ihan vittu siisti piha. Ja sit tässä on meillä. Täällä saa kuulemma jotain semmosen ruohonleikkurin lainaa. Mut tässä on McCream, my homie. Joku on, tänne on jätetty tommonen noin ja puh, tuolla on linnunpesä tuolla ylhäällä. Mä en tiedä näin. Joo, tuolla näin. Aika eeppistä. Aika eeppinen humor tone. Mistä nyt nää mä kapuun? What the fucking guy? Täällä on linnunpenttä. Siellä ei toivottavasti oo mitään lateja. Mikä vittu? Damn, he thick though. Tuolla noin on mun työkalut. Miten me päästään sinne? Meidän pitäis kasaa se vitun... Pidä tätä. Mä kiipeän yli. Hyvin vahvasti varmaan näette, että tää toimii myös mutsin varastona tällä hetkellä. Sen takia, että täällä on jotain muutakin kuin vaan työkalut ja kromi. Mä oon tosiaan... Mä en oo edes sanonut YouTubessa, mä oon nykyään koko päivä töissä. Miettikää vitun neitsy. Toinen juttu, meidän ovikello ei toimi. Eikö? Ei. Ei! Olo! Hypsy. Saatana. Voit sä pitää näitä? Joo. Hei. Mistä keikkaa, saatana? Äiti sattuu vitosti, jos sä kaatkaan. Kallu. Täällä on muuten toinenkin telkkari.
Tän takia äidin kanssa ei pitäisi muuttaa. Koska se tunkee kaiken senkin paskan tänne. Mihin mä käytän tätä? Kertokaa mulle. Tää aika liian pieni mulla. No vittu tää on. Tää on hyvässä kunnossa. Tiiän vittu, mä sain tän äidin. Okay, fuck it, katsotaan tää. Mä asesin muuten mun lamput ite. Ruh. Ja sillä mä tarkoitan, että mä laitoin yhden kiinni ja missään muualla ei valo. Paitsi ne, mitkä oli valmiina. Mä laitoin vaan tietokonehuoneeseen valo. Täällä ei oo missään muualla valoa. Nytkään kun mä käännin tässä, niin mä näen ton karvisen vaan tuolla. Absoluuten äänen. Tossa on tommonen sliding door. Joo. Mä tiputin sen sliding doorin alusta. Mitä me? Tiedätkö sen logiikan, kun se paskempi televisio on olohuoneessa, se parempi on se johtuu siitä, kun mä pelasin. Gamer! Tiedätkö, ainoa syy, miksi mulla on toi telkkari, on se, että mä halusin striimaa. Switchillä. Sitten mä ostin sen 400€ telkkari. Arvaa, onko mä striimannut sen, eli ehkä kahdesti. Mä oon vaan kattonut, mä katson siitä aamulla Niilo 22 sen videoit, kun mä en jaksa vielä nousta ylös. Koska Niilo 22 on TV-content. Tälläkin pystyis kattoo Netflixiä. Ihan hyvä se on. Mitä Olavi? Nyt niin malabussa.